huomenta kaikille. Ei tuossa enää pysty nukkumaan. Siellä joku hiekankylväjä herätti tuossa 5.30. Mut lähdetään pienelle aamukävelylle. Pakkasta sä lähet mukavat 6 astetta. Laitoin jo nasta kanootit jalkaa, jos siellä on liukasta. Aamun sokerit on sen verran ylhäällä, ettei tarvi mitään syödäkään vielä. Ei muuta kuin lähteä pienelle happihyppelylle. Joo, lähdetään. Avaimetkin tuli mukaan. Viedä tuo roska pussi samalla taas. Ei toi selkä kyllä kestä paljon kävelyä. Mut käydään nyt ihan pian kierros heittämässä. Ei tää kävely oo kyllä oikein hyvä tälle selälle. Ja noin tonne. Tän verran on roskaa taas. Ihan tällaista energiaroskaa. Eihän mä nyt hyvää muovikassia hukkaa heitä. Tää laittaa taas. Joo, ei muuta kuin käpyttelemään. Antaa paikotelle liukasta. Mennään tuonne rantatielle. Pirteä pakkanen on täällä vielä. Ai ai. Läski lähti aamukävelylle. Läskin aamukävely täällä. Kohtollaan nurin. Linnut pitää kovaa meteliä jo. Kovaa vislausta pitää linnut. Kevät tulee. Sormet jäätyy kohta.
Siinä on muuten naakkojen pesäkolo varmaan tossa. Ihan selvästi hirveen reikä tossa puun kyljessä. Naakkojen pesäkolo. Siinähän on naakkojen pesäkolo ihan selvästi tossa. Linnut visertää. Joo. Tuolla olis Lidli. Mennään nyt tänne päin. Sorsapuistoon. No niin, päästäänkö tänne kaatumatta? Pelottaa kävellä täällä. Pitääks nää kengät? Kaikenlainen kalastus kielletty. Täällä on sorsia. Täällä on lihaa. Täällä on lihaa, ihmiset. Ai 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 ai, täällä on lihaa. Tuohon vois mennä uimaan. Tuohonkin vois mennä uimaan. Ai ai. Ei oo nyt sorsille antaa mitään pullaa. Täällä niitä sorsia on. Tuollakin on. Pullasorsat täällä. Vetelee menemään. Aurinko nousee tuolta. Olis siinä muutama lintupaisti. Muutama lintupaisti olis siinä. Lintupaistia. On niitä muutama. Joo, tällaista. Sorsa paistia. Lähetään pois, kädet jäätyy. Mennään pois. Mennään pois. Joo. Mennään pois. Ai, aiku pelottaa kävellä. Ottee liukastu. Mennään samaa reittiä takaisin. Tai melkein samaa. Huhhuh. Liukasta. Ei ole vielä kesäkeli. Siinä vielä menee jonkun aikaa ennen kuin nää sulaa nää koiran kokka. Ennen kuin nää sulaa nää tiet kunnolla. Ai ai. Vee polvet jo viilumaan. Ai ai. Ai ai. Kenkä lipsuu. Kädet jäätyy, kun ei ole hanskuja. Pitää vielä kuvata.
Joo. Tällästä. Huh. Huh. Ai ai, no niin. Pikku punkerokävely tehty. Oliko joku 2 kilometriä, et on nyt pitempi matka. Joo, otetaan sitten aamun vitamiinijuomat täältä. Ohoijaa. Pieni punkerokävely. Otetaan täältä vähän vitamiinia. Lähtee päivä käyntiin tälleen taas. Hienosti. Hienosti päivä käyntiin. Ei, kun on vaikeeta yhdellä kädellä. Tule nyt siellä. Tule. Tule. Saatana. Joo, siitä on mun elpymisjuoma. Ai ai ai. Konttorit käyntiin kohta. Katsotaas vielä aamun paino. Aamun paino pitää katsoa ja... Ai ai. Ai ai, kyllä jaloissa tuntuu, kun eilen tuli vielä pyöräiltyä. Mitäs tää näyttää? Missä se pyörii? Tää vaakakin näyttää, mitä sattuu. Siinä se pyörii, jolle 125 jo. Huhhuh, onkohan tässä joku syöpä? Onkohan tässä joku syöpä, kun laituu? Ai ai. Sammus nyt. Ai. Joo. En tiedä paljon tuossa oli. Oli toisessa puhelimessa virtaa, mut... Ihmettelin, kun se rupesi menee niin pimeäksi toi... Näyttö, kun yritin vielä kuvailla tossa, niin en siinä nähnyt enää mitään, niin siinä on akku tyhjä. Akku oli ihan nollilla. Joo, konttorit käyntiin. Tästä se lähtee päivä käyntiin, kun saadaan konttori käyntiin. Näihin kuvia, hyvää tiistaita kaikille. Näihin kuviin täältä tähän.